Niin, hyvää aamupäivää ja kello on jo kohta 1:30, vartti yli 1. Kyllä, 13:15. Ja mä sain itteni niskasta kiinni. Sain justi hetki sitten itteni niskasta kiinni. Ja sain ne pelivideot, mitä mä olin tallentanut sinne PS4-konsoliin. Niin sain nyt katsottua ne läpi ja tehtyä niistä pelivideoa. Eli 21 minuuttia 56 sekuntia tulee materiaalia. Tulee kokonaisuudessa olevaan se pelivideon pituus, mutta se nyt renderoituu tossa. Tohta mä muutan sen koneelle. Katon, koska mä laitan sen siitä sinne pelikanavalle tippuun. Laitan latautumaan sitten jossain vaiheessa tänään tossa ton pelivideon tulemaan. Joo, pelivideo sitten lähtee tippumaan tossa jossain vaiheessa sinne kanavalle sitten pelipuolelle. Ja näin se päivä menee. Mä oon saanut itteni niskasta kiinni, kun te ootte ottanut pirustetta, koska mä pelailisin sitten sinne pelikanavalle videooni. Nyt sitä tulee sitten oikein runsaammin, että se tulee pitkä pelivideo sitten, että kun sitä yli 21 minuuttia saatiin helposti. Ja tällaista. Nyt se on sitten tehty. Ja tuossa just hetki sitten vedin neljä tummaa leipää. Siihen laitoin sitä kallen kala lepit, tämmöistä kalamätitahnaa, mitä onkaan niitä. Niin semmoista pistiin, ja vähän juustoa, niin semmoisen tuli napsettua naamariin tossa. Mitäs muuta? Ei oikeastaan sen kummempaa, että nyt tuli niskasta kiinni, kun mun on jäänyt vähän se pelivideoiden tekeminen, niin se on pikkusen jäänyt meikäläiseltä, niin siitä on kysytty jonkun verran, niin nyt sitten tulee. Ja nyt kun siihen saatiin vielä se mikki ja pelin tunnelmia saadaan videolle, että kun meikäläinen antaa tunnelmia pelistä ja tuommoista, niin saadaan sitten niitäkin sitten suoraan peliin, kun mikki toimii. Kun sain sen itse, löysin sen itse sen homman, kun ei tullut jeesinkin, että kun ei kukaan osannut jeesata, että kun mä kyselin, että miksi ei saada puhetta peleihin, kun pelataan PS4, niin sinne ei saa, kun ei mikki toimi, niin nyt toimii, 5/5. Joo. Mä laitan sen nyt kohta renderöimään koneelle sen videon. Ootan, että varmasti tulee, ettei tule sähkökatkoksia, kun meikäläisellä oli tässä muutama päivä sitten oli. Kun ihmettelin, kun olin kotosan, että miksi tietokone käynnistyy uudelleen. Niin oli mennyt sähköt. Toivottavasti ei mennyt sähköt, ettei tarvitsisi uudestaan editoida sitä. Niin mä laitan sen nyt renderöitymään. Ensiksi se renderöityy ja sitten se lähtee. Muutetaan. EG4 muotoon koneelle ja sitten mä jossain vaiheessa laitan sen sitten tippu tai sitten jos mä laitan sen vaikka yöllä, jos se yöllä laittaisi tulemaan sillä, että se tulisi yön aikana, sitten tulisi tuonne, lähtisi tulemaan sitten sinne pelipuolelle ja saataisiin sinnekin uusi pelivideo. Tai tässä kummempaa. Hyvää lauantaita kaikille ja jatketaan ja katsellaan, että mitä lauantai tuo tullessa. Niin ja sitten vielä pyysin justiin, että jos äiti tekisi lasagneja tänään, niin kasvisversio. Jätetään jauhelia pois ja laitetaan kasvisgratiinia. Mutta ei muuta näin.